Joo, me pidettiin siis lukuohjaus Turun kymppiluokalle. Ja se on Turun ainoa kymppiluokka, niin se oli aika iso, iso luokka, mutta heille siis toteutettiin sitten tämä meidän ohjaus. Ja me sovittiin heti jo alussa tämän luokanopettajan kanssa, että pidetään semmoinen 2 tapaamiskertaa. Ensimmäisellä kerralla me käytiin heidän luonaan koulussa tutustumassa heihin. Ja sitten toinen kerralla he tuli kirjastoon. Me pidettiin heille kirjastokierros. Kyllä tässä palkitsevinta oli se niiden nuorten kanssa jutteleminen ja heihin tutustuminen. Että kun ei ollut minkäänlaista aiempaa yhteyttä ja kokemusta nuorten kanssa tekemisestä, niin siihen tuli vähän sellaista tuli semmoista niin kuin mukavaa, positiivista kokemusta sain tuolta, niin ei nyt pelota ehkä jatkossa niin paljon, jos tekee nuorten kanssa. Ja he oli kyllä niin jotenkin mukavia ja vastaanottavia, vaikkakin totta kai levottomia ja heillä oli vaikea välillä keskittyä ja ihan kaikki aina kiinnosta. Mutta sitten siellä oli semmoisia ihania helmiä, jotka piti tosi paljon siitä, kun me käytiin. Ja kyllä he oli palautetta sanonut, että he oppi kyllä kirjastosta lisää. Joo, mulle varsinkin se oli kyllä helpompi mennä jonkun toisen kanssa sinne heihin tutustumaan ja tehdä tämä. Koska Milla on jo työelämässä ollut, että hänellä on vähän enemmän kokemusta, niin kyllä se oli mulle sitten semmoinen vähän turva siinä, että ei ihan niin kuin tarvinnut itse sitten lähteä keksimään. Hänellä oli jo kokemusta nuorista ja siitä kokemusta, että mikä tällaisen nuorilla voisi toimia. Kyllähän tämä antoi sellaista niin kuin lisäpotkua siihen, että kun mä olen jo valmiiksi kiinnostunut kirjavinkkauksesta ja lasten kanssa varsinkin töiden tekemisestä tuo kirjastomaailmassa, niin tämä antoi lisää semmoista potkua siihen, että mä kyllä haluan työelämässä päästä tekemään töitä lasten kanssa tai nuorten kanssa. Ja varsinkin sellaista, että heidän kanssaan niin kuin kirjastossa tehdä ja saada heidät innostumaan lukemisesta. Ja tässä sai hirveästi työkaluja tässä projektin aikana siihen, että mitä voi oikeasti konkreettisestikin tehdä jatkossa. Tämä on tärkeää, koska siis kirjasto tarvitsee niitä asiakkaitaan, että koska koko ajan vähemmän tuntuu siltä, että koko ajan vähemmän kirjastossa käydään ja kirjaston palveluita käytetään, niin jos ei asiakkaat tule kirjastoon, niin eihän se ole mikään este sitten, että kirjasto menee asiakkaiden luokse. Ja mun mielestä tämä oli niin hieno projekti kyllä, että mentiin kirjastosta luokkaan, jossa ei valmiiksi jo tunnettu kirjastoa ja ei käytetty juurikaan kirjastoa. Niin se, että me mentiin sinne heidän luokseen, tutustuttiin heihin ja sitä kautta saatiin tietää, mistä he tykkää ja mitä kirjasto voi heille antaa, niin totta kai se on paljon paljon palkitsevampaa tai antoisampaa kirjastolle näin tutustua ihan kasvatusten niihin nuoriin, että mitä he tarvitsevat kirjastolta, että kirjasto voi sitten tarjotakin niitä juuri, mitä he tarvitsevat. Että vaikka mä oon ujo, niin sitten uskalsin kuitenkin lähteä siihen tähän projektiin mukaan ja oli ennakkoluuloista kohtaan, miten kirjasto otetaan vastaan, niin että sitten ne kaikki ennakkoluulot ihan romuttu tämän kanssa, kun siellä oltiin niin vastaanottavia, vaikka oli kyseessä tosi jotenkin vilkkaita ihmisiä ja sellaisia, että ei vaikea keskittyä asioihin, niin nämä nuoret, että ehkä jopa vaikeimmasta päästä sellainen ryhmä, jonka luokse mennä, niin että se kuitenkin oli niin hirveän antoisa. Että kyllä kirjaston kannattaa vaan lähteä ja unohtaa semmoiset ennakkoluulot, että ihmisiä ei kiinnostaisi. Tai jopa se semmoinen omien kykyjen epäily, että luottaa siihen, että kirjasto kyllä kiinnostaa ihmisiä, vaikka itse ehkä jännittäisi ja ujostuttaisi lähteä. Niin kirjastolla on kuitenkin hirveästi annettavaa. Että kirjasto on semmoinen pääasiassa kuitenkin vapaa ja semmoinen mukava paikka tehdä. Joo, se on tässä projektin yhteydessä oppinutkin ja noissa lähitapaamistunneilla, että sinne tosiaan saa mennä ja pitää mennä ihan omana itsenään, että sillä tavalla saa parhaiten sen vastaanoton kyllä, jos menee sinne esittämään jotakin ja yrittää olla rohkeampi tai jotain muuta kuin mitä on, niin sen, kyllä sen vastaanottaja sitten aistii siitä ihmisestä ja sen voi mennä vaikeampaa sitten.